ei ydinsodan uhkaa, ei terrori-iskuja. Kaoottinen todellisuus on saatu kuriin. Allamme ammuttava kuilu on saatu peitettyä. Epävarmuus, kuolema ja rajallisuus on lakkautettu. Tänään ei tuijoteta pornoa eikä olla seksuaalisesti umpilukossa estyneitä ja turhautuneita, vaan rakastellaan rakkaan kanssa railakkaasti, vapaasti, iloisesti, ilman syyllisyyttä, ilman suoritusta, pelkoa tai estoja, toista kuunnellen ja kunnioittaen suurella hellyydellä ja myötätunnolla. Suljettujen luokse julistaen elämän ilosanomaa köyhille ja ankaraa tuomiota sortaville valloille ja voimille. Tänään ei maailmassa ole enää vihollisia, vaan kaikki ovat sisaria ja veljiä keskenään. Susi kulkee karitsan kanssa ja panteri laskeutuu levolle pohlan viereen. Vasikka ja leijonapentu syövät yhdessä ja pikkupoika on niiden paimenena. Lehmä ja emokarhu käyvät yhdessä laitumella. Yhdessä laskeutuvat levolle niiden vasikat ja pennut. Ja leijona syö heinää kuin härkä. Ja pikkuvauva leikkii kyykolon äärellä. Vastikään hienoitettu lasten.